Mr. Henriksson ja sanotaan Loppi. Mistä tää nimi Loppi tulee? Se on pitkä juttu. Se tulee pojan Klopista. Se oli kaveri, joka rupesi kutsua, tai hänen isä kutsui meidät Klopeiksi. Ja siitä se tuli. K tippus vaan jossain vaiheessa pois. Mistä sä oot kotoisin? Paraisilta. Mikä tässä työssä on parasta? Kyllä tää on paljon hauskaa, mutta parasta tässä työssä on viikko vuorottelu. Mitä miinuksia tässä työssä? Miinukset on lähinnä yötyöt, kun joutuu heräämään öisin ja mennä töihin. Harrastat sä itse veneilyä? En harrasta enää. Tunnetko sä yhtään naiskutterikuskia tai luotsia? Tunnen luotsin. On Saimaalla yksi naisluotsi, tai siellä on oikeastaan kaksikin. Mutta tunnen yhtä sieltä. Sitten on ykkös ollut kutterikuskina, oli yksi nainenkin. Onks täällä itse Uuttössä ollut pitkän aikaa naiskutterikuskia? Ei ole nyt moneen vuoteen ollut. Miksi sä oot töissä just Uuttössä? Sattuma toi mut tänne. Tää on 3. asema, missä mä oon töissä sijoitettu. Aloitin Lilmäälössä, sitten Hangossa, ja sitten kun tänne tarvittiin, niin Hangossa ei ollut niin kova liikenne, niin minut siirrettiin tänne Yyttööseen. Onko sulla ikinä ollut jotain täpärää tilannetta, että on meinannut tapahtuu jotain pahasti? Kyllä niitä aina silloin tällöin tulee. Kerran mikä muistuu hyvin mieleen on, että se oli Hangossa, luotsi tuli vähän turhan aikaisin alas leidarei pitkin, ja silloin leidari tarttui kutteriin ja vedettiin luotsi vähän matkaa mukana, mutta siinä ei onneksi käynyt mitään, mutta olisi voinut käydä. Moro! Meillä on film-tiimi mukana nyt. Jaha. Nyt täytyy olla asiallisesti sitten. Sunkin täytyy puhua kerran niin asiallisesti. Eikä sitä normaalia. Hahkan sitten tietää vuoden aikaa, ja se on kevät. Paras aika vuodessa. Den andra så flygfilmar bara den. Joo. Ja se ottaa toinen kamera, joo, se ottaa linnuista, se ottaa ylöspäin. Ollaan Facebookissa, missä me ollaan kanssa Facebookissa. Joo. Koko firma on Facebookissa. Joo. Tää filmit, kun katsotaan laituriin päin.
Ai. Kyllä oli aika päästä hommiin sit välillä. Joo, ihan oikeesti se on aivan hullu se Turun nyt se vesiristely. Joo. Mä saisin... Se odottamista, lämmittää tai kuivaamista ja... Niin, ja sitten se tehdään kuimaalla sinne. Siitä tuli nyt niinku oikein virallisesti. Joo. Kumpi näistä on uudempi kutteri? No... Tämä on... Tämä taitaa olla meidän uusi. Mikä näistä on sun mielestä paras? No kutteri on aina kutteri, kun mennään viemään luotseja laivoihin, niin kyllä sillä on paras viedä luotsit laivoihin. Jos on oikein kaunis ilma, niin sit voidaan mennä nopeammallakin. Että... Mitä on mukavin ajaa? No nämä on vähän erilaisia ajaa, että kyllä nopeallakin on kiva ajaa välillä, kun on hieno keli, mutta jos on myrsky ja huono ilma, niin sitten kutteri on melkein paras siihen kyllä. Entä oletko sä sitä mieltä, että se nopea vene ei oikein ole edes kutteri kunnolla? No ei se oikein ole kunnon kutteri, että se on enemmän tämmönen kuljetusvene Yyttön ja sitten mantereen välillä, että kun kuljetellaan luotsia. Kun mä katoin vähän sitä tossa jo sitten semmoista armeijan vähän nopeampaa kuljetusvenettä, niin ne muistutti kovasti toisia. No ne on vähän samankaltaisia juu, että vähän eri tarkoituksen tehty. Löytää sen yläkohdan, niin siellä on aika helpolla päästä. Joo, tarpeeksi ylös vaan. Katsellaan, mahtaako tällä viikolla enää tullakaan? Jaa. On niin hiljaa. Moro. Moro. Svängarna satan. Man ska inte ha båda svängt. Man svängde dit så. Så här ut. Det går liksom. Varsågod till oss. Och då kom skapporna